Vikakasta Kutonen! Vapaat kädet! Tää biisi kertoo ihan mistä haluut! Tahansa kuvitella oman laulun! Tämä on sinun kappaleesi! Laula mukana omat sanasi! Vapauta tunteesi! Vapaat kädet! Kirjoita omat sanat! Ole hyvä! Tää biisi kertoo sinun iloistasi ja sinun suruistasi sekä haaveista! Jätä jämät! En jätä! Tupakkamiekkonen on aina röökiivinen! Reilut jämät! Pienet! Vahvit! Sienet! Mitä jäljelle jää? Koirat noukkii maasta! Mä oon koira-ihminen! Muiden muasta! Muista! Reilut jämät! Pienet vahvit sienet! Minä tarvitsen ison elintason ilman työntekoa. Iso asunto mukavuuksilla, hyvää ja ravitsevaa ruokaa. Vahdin terveydelleni ammattitaitoista hoitoa. Minä haluan pitää hauskaa ja harrastaa joka päivä. Haluan tuputtaa rahaa, haluan käyttäytyä itsekkäästi ilman vastuuta. Jos en saa näitä, nostan teitä vastaan syytteen heitteille jätöstä ja ihmisoikeusrikkomuksista. Elävien toimisto tai joku muu järjestö saa kyllä kuulla tästä! Mua itkettää! Mua itkettää! Mua itkettää! En ole kusipää! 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 Olen Lohjalta! En ole kusipää! En ole kusipää! En ole kusipää! Olen Lohjalta! En ole kusipää! Selvinpäin! Kerron tarinan, kun olin selvinpäin! No ei se ollut kummonen hetki, eikä mikään erikoinen päivä. Mutta kai se tekee hyvää tässä välissä. Selvinpäin! Tämä on tarina siitä, kun olin selvinpäin! Tein hyvää ruokaa! Kerron tarinan siitä, kun tein hyvää ruokaa! No ei se ollut kummosta, se safka! Mut tuli vaan vähän syötyä! Oli sekin kiva päivä! Ruoka ei ollut kummosta! Söin taas sanani ja vähän muutakin! Olenhan sanaläski! Se on uusi juttu kaduilla! Aina kun on väärässä, sanat joutuu syömään! Viele sanasi, sanaläski! Vedä noi sanat takas! Ryystä! Kirjainrykäsy väkkiin! Jos sä oot oksentanut ne tohon parkettiin! Sanaläski! Aina kun on väärässä, niin sä joudut syömään ne sanat! Syö sanat! Kaikkea hyvää! Toivon, että saat apua henkilökohtaisiin ongelmiisi! Toivon sinulle kaikkea hyvää!
Biologinen kello tikittää, herätyskello tikittää. Kello on aina väärässä. Paljonko kello on nyt? Kerro kello. Ja sitten vielä munakello ja muut kellot. Kello on väärässä. Rannekello, käkikello, seinäkello, kirkonkello, kellokoski. Aika mennä hullujen huoneelle. Aika mennä hullujen huoneelle. Kello on väärässä. Minä olen oikeassa. Mitä kello on? Kerro mulle. Siihen. Huuda mulle mitä kello on. Jos et ole mukava ja kohtelias, et saa kuunnella tätä julkaisua tämän pidemmälle. Paina pausea nyt. Painu helvettiin, törkynaama. Mä aistin, että sä kuuntelet siellä. Paina stoppia. No ok. Tämän kerran kuuntele vaan. Saatat oppia jotain. Mutta kuuntele tarkkaan. Joka sana. Ymmärrät sä? Jos sä et vittu oo mukava ja kohtelias, niin et saa kuunnella. Sä et saa kuunnella tätä julkaisua tän pidemmälle. No ok, tämän kerran saat kuunnella. Saatat oppia jotain. Mut kuuntele tarkkaan joka vitun sana. Paina pausia nyt. Mä aistin, että sä kuuntelet siellä. Mut kuuntele tarkkaan joka sana. Tervepä terve, uskon henkilö. Mä juttelin just Jumalan kanssa. Ja se sanoi, että sun rukouksissa ei oo mitään vikaa. Sä vaan oot saamaton mulkku. Hoida itses kuntoon. Kusipää! Sä oot nyt vastuussa. Jumalalle riittää nyt toi sekoilu. Usko pois. Sensuroitu. Piip! Paita päälle! Ei noin saa sanoa! Vittu! Piip! Sensuroitu! Piip! Vittu piip! Paita päälle! Eihän noin voi sanoa! Piip! Joskus kuunnellaan korvilla! Silloin tällöin katsellaan silmillä. Jos näistä äänistä tehdään levyvideo, niin sitä on mukava katsella ja kuunnella. Katso tätä nyt. Kuuntele tätä kun mä laulan. Mikä lyömätön yhdistelmä. Tai sit ei. Kuuntele ja katsele tätä ihanaa ohjelmaa. Mikä lyömätön yhdistelmä! Tervetuloa vitunmoisen vieltelyn avaruuden mestari! Tässähän on! Annapa kunnon näyte!
elän täällä omassa kuplassani. Enkä mä tiedä mitä täällä tapahtuu. Mä vaan yritän olla täällä omassa kuplassa. Kuplassa. Oma pää. Oma kupla. Mä elän kuplassa. Ja se on mun oma, ikioma kupla. Nyt jortsataan! Nyt peesataan! Puutsit jalassa! Pitkä tukka liehuu! Nilkat rätvee irti! Viemärin kansi veressä! Sporan perään roikkumaan! Kaverilta petti jalat! Keskellä kaupunkia! Peesataan ja jortsataan! Kyllä mä oon valmis! Ja ajattelinkin kysyä, mikä erottaa ihmiset eläimistä? Tuletteko vai? No tulen tekemään sitten pienen hetken tekoja. Tulenko? Mikä meidän ihmiset erottaa eläimistä? Tervetuloa! Ja terve meno! Pikakassalle! Mä en oo sun mutsis! Mä oon skene Jeesus! En mä sua auta! Enkä jeesaa! Mutsit jeesaa! Jos ne haluu, mä oon skene Jeesus! Mä en oo sun mutsis! Koko perheen tasainen alusta. Sivuleikkaus ja suora. Asiat suoraan. Jotkut on vinossa. Perheen asiat suoraan. Aina. Pöytä on suora. Ja tasaisen lämmin. Pöytä. Tuo koko perheen tasainen alusta. Laita siihen vaan. Kaikke mitä tarvitsee! Kolikkokalja! Ipala! Sehän maistuu ihan paskalaa! Se ei oo kummonen maku! Mutta semmonen me tarvitaan itelle! Ihan vinkkinä vaan! Laita panimo käyntiin! Kolikkokalja! Ipala! Siitähän se vittu maistuu! Ihan paskala! Ipala! Kolikkoa! Ah! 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 Sivistynyt ihminen käy vessassa ja peseytyy sopivasti. Ah! Ah! Sivistynyt ihminen, hyvää päivää! Käy vessassa, peseytyykin sopivasti. Moi jengi! Haluutteks kuulla vitsin? No voi vitsi! Painukaa jonkun humoristin luokse sit!
sehän on sellainen hemijätkä! Loikäärme! Kalia. Saatanan salaliittoteoreetikot, Muune ja aivopesutepsi, kaikki viide on huudottu tähän kumpaan. Ja ne on vieläkin vitun likaset, nää paska-aivot ei pesemällä puhdistu. Tuu kuuraamaan mun ajatukset vittuun, jos et usko. Aivopese, likaset aivoni, salaliitto ei täällä toimi. Nää paska-aivot ei pesemällä puhdistu. Video imelletty tähän kuppaan ja ne on ihan paskassa. Jos et usko, niin minä uskon. Aivopesenä, likaset aivot. Ei töpse! Saatana! Terveisiä sinne tulevaisuuteen! Täältä menneisyydestä! Vuodesta 2024! Teillä on siellä vuosi 2000! Jotain paljon enemmän! Vaikka joku 47! Pikakassa pyytää anteeksi kaikkea sanomaansa. No se oli sitä aikaa. Me luultiin olevamme hyvien puolella sekä ennakkoluulottomia. Tasa-arvio hyvissä oli ja on agendamme. Mutta me typerykset täällä vanhassa ajassa ei voi osattu aavistaa olevamme väärässä. Pyrkimykset oli hyvät. Anteeksi! Ei me voitu aavistaa! Tasa-arviohyvyys oli ja on agendamme! Mutta ei nyt tajuttu paremmasta! Terveisiä sinne tulevaisuuteen! Musiikkia ei voi syödä. Äänessä ei voi asua. Audio ei lämmitä pakkasella. Mä tarviin katon pään päälle. Mä tarviin ravintoa. Peitto kruunaa ihmisarvon. Musiikki vittu plää. Tässä sitä on. Perkele! Eihän tätä voi syödä! Mitä tällä tekee? Musiikki! Audio! Tässähän se on! Mä löysin sen! Ruskea soova jollekin tärkeälle tämän yhteisön jäsenelle! Nuku siinä! Mä tuun viereen katsomaan, että kaikki on hyvin! Ja kaikki muutkin tulee tarkastamaan, että sä oot kunnossa! Kerron yhden jutun! Joo! Ranne meni paskaks! Ranne meni paskaks! Kyllä, kyllä! Mut onneks käsilääkäri sano, et siitä tulee ihan hyvä. Ei siinä oo mitään kummallista. Se paranee kyllä. Mun lähimmäisetkin oli silleen, että tuleeks siitä ok? Arvostan todella, ettei oo tosiaankaan tullut niitä turhia tekstareita eikä soittoja. Saa välillä olla ajan rauhassa ja omissa ajatuksissaan. Pidetään se tälleen, mut kumpikin on kiva
et joku pitää yhteyttä. Se on tärkeää, mut ei liikaa. Oma rauha, pikakassa. Tää on pikakassa. Ja meillä kaikilla on kotityöt tekemättä. Luultavasti laskut maksamatta. Mut kuunnellaan vielä ne edellisetkin julkaisut. Pikakassa on paikalla. Kotityöt! Joutu kaverin kämpillä havahduttiin sit siihen, että sille ei ollut enää päätä. Joo. Mä jätän nyt toi ruumiinpalaset tonne johonkin parkkipaikan vähän syrjempään. Sille ei ollut enää päätä.